ये सभी चीज़ मिला करके नमक मसाला सारा मिला करके हमने इसे तैयार किया। मटन टिक्के को कम से कम मसाले में लगने के लिए 8 घंटे का समय चाहिए, तब जाके मटन टिक्का सही ढंग से तैयार होता है। लौंग, इलायची और हल्का सा कलर, कर्ड, साल्ट, पेपर, नमक, मिर्च जिन्हें कहने। No niin kuin tästä annoksesta käy ilmi, niin mausteella voidaan myös värjätä ruokaa. Tuossa on muuten 3 kastiketta vielä ja ne käydään nekin vielä läpi. Joo, se on toi vihreän minttu kastiketta, tämä punainen chili kastiketta ja tamarind. Onko se nimenomaan niin, että näillä kastikkeilla tehdään näihin tämä maku? Sen lisäksi, että kumaroitko se itse saanut joskus liian voimakkaasti maustettua ruokaa? No, mutta yntiäläisen jaksa kyllä. Hyvää iltaa ja tervetuloa taas seuraamme. Tänään puhumme mausteista ja maustamisesta. Maustamisen lisäksi mausteet vaikuttavat muun muassa ruoan säilyvyyteen ja siihen, minkälainen ravintokokonaisuus ruoasta saadaan. Sä voisit, Marja, saman tien jatkaa, mitkä on perusmaut. Joo, mä tiedän 4 perusmakua, joita mausteilla saadaan aikaiseksi. Ja ne on hapan, makea, suolainen ja kitkerä. Ja sitten mä tiedän, että on löydetty 5. Ja mikä se on? Se on umami ja tarkat maistajat maistavat jotakin yhteistä tomaatin, parsan, lihan ja juuston maussa. Ja umami on semmoinen maku, joka ehkä selvemmin käy ilmi tuoreessa kypsässä tomaatissa ja niinkin erikoisessa tuotteessa kuin äidin maidossa. Tänään tutustumme intialaiseen ja meksikolaiseen keittiöön ja tuoreyrtteihin. Matkan mausteiden maailmaan aloitamme kuitenkin Afrikasta. Täältä Zanzibarin satamasta laivataan mausteneilikkoja